Joo, Vespa tässä, morjes. Nyt olisi sellainen video, missä mä käsittelen vähän tota propagandaa, mitä Ilta-Sanomat on jakanut. Aika vähän tulee niitä artikkeleja luettua, mutta aina välillä kun swipeaan puhelimesta alkunäytöstä sivulla, niin tulee niitä otsikoja, niin välillä osuu sillä, että ei vittu, tää on nyt, mä näen otsikosta jo, että se on propagandaa. Mutta mä en valitettavasti täällä YouTuben puolella voi sitä käydä läpi, koska tämmöisiä vastaavia videoita multa on poistettu täältä. Jostain syystä, kun paljastaa muiden propagandaa, toimii itse fakta-tsekkaajana, niin se onkin sitten propagandaa. Niin menkää katsoa tuolta TokenTuben puolelta, se on sitten siellä se video. Ja sen lisäksi sitten siinä on kerrottu kaksi muuta hyvää videoa sen videon lopussa. Jos et ole vielä nähnyt niitä, niin tsekatkaa myös ne, koska kannattaa katsoa se video loppuun, siinä nyt tämän sitten. Jos kiinnostaa enemmän, miten propaganda toimii ja muuta, niin sitten siinä on linkattu niihin videoihin. Ne löytyy sitten sen videon tiedossa myös. Ei mitään, pidetään lippu korkealla ja käykää tsiikaus TokenTubesta, tilatkaa se TokenTube myös. Se toimii mun varakanava. Sitten mulla Odysseus on myös toinen varakanava ja niin edespäin. Otta aivan mahtavia, pidetään lippu korkealla. Ja voitte jakaa sitä toista videoa, kun olette katsoneet niin edespäin. Se on morjes.